tästä aikaisemminkin keskusteltu, että kauhean uusia tuloksia ei ole. Mä oon tuossa poiminut muutama slaidi on vähän myöhemmin. Eli tosiaan mä olen biokemisti ja mä olen tässä kolme näitä kaivosasioita tässä tutkaillut ikään kuin harrastuksena ja eri puolilla Suomea ja myös niin kultakaivoshankkeita ja myös Dragonin kultakaivoshankkeita ja sen lisäksi niin kuin esimerkiksi Talvivaarassa on tämmöinen iso ympäristövääntö menossa siitä, että mitä kaivostoiminta saa tehdä ja mitä sen ei pitäisi saada tehdä. Ja mun idea tässä asiassa on, että asiat olisi kohtuullisen hyvin, jos lakia noudatettaisiin, mutta valitettavasti se ei tässä kaivostoiminnassa, niin se ei vaan tunnu näille yhtiöille onnistuvan ja se on rahakysymys. Raahessa niin tämmöinen kuuluisa konsultti Olli Salo sanoi että jos ympäristösuojelulakia noudatettaisiin, niin kaivos ei kannattaisi ja silloin sitä ei perustettaisi. Ja nämä kyläläiset oli tässä lausunnosta niin kauan kuin onnellisia, kunnes se tajusi, että tarkoitus oli, että se perustetaan tälleen laittomasti ja sitten ympäristön kannalta ikävästi. Nämä on hyvin vaikeita asioita, mutta niin kuin kuitenkin niin käytännössä tilanne on, että laki on ikään kuin luonnon ja ihmisten puolella ja tässä Suomessa ja Euroopan yhteisössä on hyvät ympäristölait ja se että miten niin kuin sitten saadaan tieto siitä, että miten niin kuin sitten, mikä on se oikea ongelma ja viranomaiset oikein reagoimaan siihen. Ja tosiaan niin täällä oli tämmöinen 2013 syksyllä tämmöinen tutkimusohjelma, jossa olin sitten avustamassa näiden näytteiden otossa ja analyysien järjestämisestä ja tässä tosiaan niin oli keskustelu esimerkiksi siitä, että mikä on uraanipitoisuus ja radioaktiivisten aineiden pitoisuus juomasuulla. Ja mikä tässä sitten ilmeisesti niin kun ensimmäinen näyte kivestä, mikä oli, niin oli sitten sellainen, että kun mä ensin ajattelin, että kauhean pieni kappale, että saakohan tuosta minkäänlaista tulosta, oli semmoinen lasipurkki. Että voi kun se on mikä on ottanut pienen palasen sinne kivestä. Mutta sitten kun se tulos tuli, niin se oli hiukan järkyttynyt se laboratoriumhoitaja, joka soitti, että tässä nyt kävi niin, että se numero oli niin pitkä, että se ei mahtunut siihen riviin. Ja se oli tosiaan, että 12.700.000 bekkereliä per kilo, ja se on täytynyt merkata tuolla tavalla eksponentti, että sitten on saatu siihen oikeaan kohtaan, mihin se siinä lomakkeessa pitäisi saada mahtumaan. Ja tämä on hirvittävän kova tämmöinen, ja tämä on niin kuin alfa-aktiivisuus, eli se on puolet siitä suurin piirtein siitä aktiivisuudesta näistä uraanin hajoamissarjan aineista, mitä siellä on. Ja tässä oli samalla myös kemiallinen analyysi tästä uraanialkuaineista. Ja siinä on sitten 188,000 milligrammaa kilo. Eli kun sen jakaa tuhannella, niin saadaan grammat, eli 188 grammaa. Eli semmoinen 19% uraania. Ja silloin kun tätä ensimmäisen kerran keskusteltiin, niin siinä oli sitten tämä YVA ja siinä oli nämä kaivosyhtiön ilmoitukset, että miten monta 10 kilometriä on kairattu ja mikä on maksimipitoisuus, ja se oli murto-osa tästä, että ei ollut sitten se kaira osunut siihen vastaavan kokoiseen kohtaan, mikä tässä sitten
amatöörikilometrille ja sitten katsotaan seuraava. Eli tässä on sitten laskelma tosiaan sen uranin määrästä ja mikä se olisi sitten tässä radioaktiivisuuden yksinmerkkiä becquerelleina, atomin hajoamista sekunnissa kilo. Ja kun meillä oli tämä 12 miljoonaa, niin siitä saa, että 8 miljoonaa on jotain muuta. Ja tämä tarkoittaa niitä tytäraineita. Ja se oli alfa-aktiivisuutta, niin itse asiassa toi lyijy on beta-aktiivinen. Mutta kuitenkin siellä on tosiaan sitten ne tytäraineet. Ja mitä ne tytäraineet on, niin tosiaan radiumista olette kuulleet, jos olette näistä radioaktiivisista aineista. Sitä joskus käytettiin kelloissa, loistaa hohtaa pimeässä, mutta on pahuksen myrkyllinen. Ja poloniumilla on agentteja tapettu ja tämä lyijy 210 on tämän poloniumin ikään kuin äiti, että se sitten hajoaa poloniumiksi. Että se on, ja tosiaan tämä uraanipitoisuus sitten sattuu olemaan sitten 13 kertaa suurempi kuin mitä sitten oli tässä yvassa kerrottu. Mutta sitten kaivosyhtiö sanoi, että heillä on eri mittaustapaa, että miten se siitä kairaytimestä määritetään, mutta niin kuin se niin kuin kertoo se, että miten rehellistä tai niin kuin miten hyödyllistä se tieto on, mitä nämä kaivosyhtiöt toimittaa, että mitä se oikeasti voi olla. Ja käytännössä niin tosiaan se kivi on siellä edelleen paljaana. Ja se siinä on tämmöistä ruskeata ruostetta ja se siinä rapautuu. Ja se tarkoittaa sitä, että ne aineet siitä vapautuu sitten sateen mukana. Ja jos sitä joku eläin joisi tai näin, että siinä voi sitten eri tavalla niin kuin sitten saastua ympäristö. Tosiaan tämä rapautuminen on sellainen ilmiö, että nämä metallimalmit, ne on tällaisia yhdisteitä, joita on yleensä Suomessa, niin ne on sulfiideja. Ja tämä sulfiidi on sellainen, että se reagoi veden kanssa ja tulee rikkihappo ja se rikkihappo liuottaa sitten näitä toisaalta niin kuin radioaktiivisia metalleja ja myös sitten muita raskasmetalleja ja arseenia ja haitta-aineita. Ja tässä nyt yksi esimerkki, että tyypillisesti niin kuin vesinormit on, että 0,1 tämmöistä hajoamista, niin sitten voi on 1 litran tämä normi. Ja toisaalta niin sitten taas tämä uraani, niin se on vesissä niin kuin myös kemiallisesti hyvin myrkyllinen. Ja siellä on taas sitten, sitä tarkastellaan sillä tavalla, että katsotaan, että miten se veden ekosysteemi toimii, että katsotaan, että miten levät ja vesikirput ja muut eläjät toimii. Ja se on niin paha aine niin kuin tässä vesissä, että jos katsotaan sellainen tiukka normi, että 0,1 mikrogrammaa litra, niin 190 grammaa pystyisi saastuttamaan 1,9 miljoonaa kuutiota, joka nyt on jo jossain Lammeli ja järven välissä semmoinen 1,94 kilometriä metrin syvää vettä esimerkiksi. Okei, eli aineita on ja ne on pahoja. Ja sitten me tosiaan tehtiin erilaisia mittauksia ja sieltä vedestä korkein uraanipitoisuus. Tämä on vähän pientä, mutta 94 mikrogrammaa litrassa, eli se on jo sitten, että oikeasti niin juurikaan missään kaivoksilla tuommoisia pitoisuuksia ei ole, tai ne on niin kuin että se on sitten jo aika lailla vakava pitoisuus. Se niin kuin ympäristön kannalta. Sitten säteilyturvakeskuksille tämä on heidän säteilyturvallisuuspuuttumisraja on 100, että siellä se menisi läpi, mutta toisaalta niin kuin, ne myös myöntää, että kemiallisesti se on ihmisille haitallista
Ja silloin se raja on 15-30 mikrogrammaa tyypillisesti. Mutta sitten on myös THL-laskelmia siitä, että minkälainen annos niin kuin per kilogramma päivässä olisi turvallista, ja siitä tulee sitten vähän, tai se menee sitten lähelle sitä kemiallista normia. Ja tosiaan, jos katsotaan tätä ympäristönormia, otetaan se tiukin normi. Tämä on esimerkiksi EU:n tiedekomission papereissa, että 0,1 mikrogrammaa litrassa voisi olla sitten semmoinen, että se olisi 99% sitä ekosysteemiä turvallinen arvo suurin piirtein. Jos on 94, niin se on sitten 940 kertaa se, eli melkein 1000-kertaisesti se veden pitäisi laimentua, että se sitten päätyisi haitattomalle taholle. Ja sitten mitattiin alfasäteilyä ja sieltä tosiaan nähtiin näitä tytäraineita myös, tai niin kuin, että ne indikoi sitä, ja niillä on näihin bekkereleihin perustuvia sitten raja-arvoja. Tosiaan niin yksi mielenkiintoinen asia on, että niitä voisi myös katsoa, että mitkä siellä on rikastuneita. Aika usein niin kuin valitettavasti se on se polonium, joka niin kuin sitten tuntuu olevan sellainen, että se on mobiilia liikkeessä. Katsotaan seuraava. Sitten kun tätä katsottiin, niin siinä louhoksen pohjalla, niin siinä on tämmöistä kalkkisaostumaa. Siinä on kovia pitoisuuksia sitten uraania, ja siellä myös näkyy sitten tämä radioaktiivisuus säteilynä, eli siellä on tai niin kuin, että Säteilyturvakeskuksella ja näillä radioaktiivisuusihmillä on tämmöinen raja kuin 1000 bekkereliä kilogramma, jonka yläpuolella pitäisi niin kuin arvioida, että onko se säteilyjätettä se materiaali. Mutta yleensä Säteilyturvakeskus ei sitten kauhean kiinnostuneet, jos ne on näitä luonnon radioaktiivisia aineita. Mutta niin kuin käytännössä niin niihin pitäisi suhtautua vakavasti. Että nämä uraanipitoisuudet on 1,5-3 kertaa sitten myös tämmöinen säteilyjätteen arviointina. Sitten tässä on laskelma, että kilogramma tämmöistä sedimenttiä, että miten se voi sitten saastuttaa vettä. Ja tämä nyt on suhteessa sitten, se olisi sillä 0,1 mikrogrammalla, joo. Ja toisaalta niin tämmöisiä vastaavia on nähty kaivosten yhteydessä, että ei tarvita kauhean suuriakaan uraanipitoisuuksia, niin ne vaan ne sedimentteihin laskeutuu sitten tämmöisiä uraanimääriä. Ja täällä samalla kaivosyhtiöllä on Orivedellä hirvittävä sotku. Et siellä on kaksi järveä, jotka on täynnä sitten raskasmetalleja, ja sitten olin mukana, kun maanystävät löysi sieltä uraania, ja sitten ELY-keskus selvitteli, että oli luonnoton uraanipitoisuus, ja sitten Säteilyturvakeskus sanoi, että ei se ole ihmiselle säteilyvaarallista, ja sitten ELY-keskus vetäytyy vastuusta, vaikka se pitäisi sanoa, että se selvittää, että onko se ympäristölle vaarallista, ja onko se kemiallisesti vaarallista, koska se kemiallinen vaarallisuus taas ei kuulu Säteilyturvakeskukseen. Tässä nyt on sitten, olisi, jos haluttaisiin, niin voitaisiin selvittää näitä tytäraineita myös. Sitten tosiaan, nämä radioaktiiviset aineet ovat vaarallisia, mutta toisaalta niin myös niin kuin raskasmetallit ovat vaarallisia, ja erittäin merkittäviä raskasmetallipitoisuuksia myös löydettiin. Sieltä koitettiin ottaa syvemmältä näytettä, ja se meni ihan tämmöiseen 2 milligrammaan, ja toisaalta Dragon on siellä hyvässä, on tuommoisen arvio, joka on myös korkea luku,
Ja tota, näitä voi verrata niin tota, on pohjavesiasetus, EU-laatunormi 2 mikrogrammaa litrassa, ja se nyt on se louhuksen pohjayhteydessä niin kuin pohjaveteen. Ja toisaalta pintavedellä niin tota, ympäristöministeriö on arvioinut, että 1 mikrogramma litrassa olisi koko viljan kriittinen arvo. Että täältä niin kuin löytyy sitten 50-20-kertaisesti se. Elikkä nämä ei välttämättä sitten ole välittömästi ihmisille vaarallisia, mutta tota, nämä on tällaisia ekologisia rajoja, että se ei saisi se vesi tulla sieltä ja tota, niin kuin päätyä esimerkiksi sitten Puroon ja tota, Kikkajokeen. Että sekin on, että siellä niissä tota, puroissa on kuitenkin kohtuullinen virtaus. Ja tota, jos on 2000 kertaa niin kuin sitten tämmöinen ympäristöturvallisuusnormi, niin se tarkoittaa sitä, että silloin niin tota, se saastuminen niin jossain määrin niin tota, sitten tuntuu myös siellä Kikkajoessa. Ja tota, nikkeli on yksi tällainen merkittävä aine. Ja tota, sitä mitattiin kanssa, 115 on paljon. Ja tota, nykyinen tota, laatunormi on 21, tai niihin yleensä lasketaan 1 mikrogramma taustaa, että on 21 ja sitten on tota, joulukuussa tulee voimaan 4+1, eli 5 on niin kuin, mutta siinä on sitten tämmöinen tota, tekninen kikka, että onko se sitten 5 tai 21, niin tota, sitä pitää arvioida sen paikallisen ympäristön kanssa, että siellä on sitten hyvin monimutkainen EU-systeemi, mutta kuitenkin selvästi nikkeli on myös tota, haitallisella tasolla, ja se on EU-normien mukaan haitallisella tasolla. Tämä on niin kuin sellainen, että vaikka kobolttia on kauheasti enemmän, niin nämä Suomen viranomaiset voi tota, nostaa kädet pystyyn ja sanoa, että kun me ei tiedetä, miten vaarallista se Suomessa on, vaikka ulkomailla se on kyllä ja vastaavissa olosuhteissa todettu haitalliseksi ja vaaralliseksi, niin tota, ne voi siinä vähän kiemurella ja koettaessa niitä rajoja ylös, mutta kun EU on sanonut jotain, niin tota, se on sitten selkeämpi, ja tota, nämä EU-normit on aika hyviä. Ja tota, siellä YVAssa on myös, tai siinä hylätyssä YVAssa oli myös suhteellisen korkeita arvoja, mitä sitä sitten oltiin tota laskemassa tota vesistöön. Ja tota, sitten tämä tosiaan, niin, että siinä YVAssa käytettiin sen louhoksen arvio, niin se toisaalta niin kuin ei oikeasti päde niin kuin sitten sen kaivoksen oikeisiin olosuhteisiin, että ne on niin kuin vuosikymmeniä pestyjä kiviä ja pieni määrä. Ja tota, tässä siinä oikeassa kaivostoiminnassa niin tota, se tilanne olisi todella erilainen. Että se on niin kuin yksi tota, syy, miksi tämä hyvä hylättiin, että tota, se kaivosyhtiön jutut oli vähän hatusta vedettyjä, että ne olisi pitänyt oikeasti mitata ja selvittää. Ja tota, sitten on paljon muita metalleja, mitä nähtiin, että tämmöisiä hyvin haitallisia raskasmetalleja. Jotkut on yleisiä, niin kuin alumiini, mangaani ja rauta. Että ne esiintyy milligrammamäärinä ja on haitallisia, ja sitten toiset esiintyy pienempinä määrinä, mutta on sitten myrkyllisyytensä mukaan myös haitallisia. Tämä mangaani on sellainen jännittävää, että se näyttää niin kuin nyt, että se on ehkä niin kuin sitten ihmiselle haitallisempaa kuin ekosysteemille, tai siitä on THL, Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksen tällainen esitys, että tota se olisi hermomyrkky ja erityisesti pienille lapsille. Ja tota sen takia se juomavesinormi, mikä sillä on, niin se on tiukin normi. Että tota, näillä on omat tota, profiilinsa sitten, että missä ne on tota, haitallisempia ja vaarallisia. Ja sitten on tällaiset harvinaiset maametallit, joita myös löytyy. Esimerkiksi tämmöinen kuin lantaani ja seerium. Ja tota, ne on kuuluu sellaisiin aineisiin, jotka kertyy samalla tavalla kuin esimerkiksi se lyijy, kadmium tai arseeni. Että tota, mutta niitä yleensä ei tutkita missään. Että se on, niin kuin, on sellainen, jonka kaivosyhtiöt haluaa ohittaa, koska tota, tulisi lisää kalliita mittauksia. Ja jos kukaan ei tiedä ongelmaa, niin tota, se ei sitten heitä haittaa.
Ja tosiaan mitattiin myös sedimenteistä pitoisuuksia. Ja näillä sedimenteillä niin siellä on sitten tämmöisiä kaatopaikkaluokituksia. Ja tämä on sitten ongelmajätekaatopaikkaluokitus, jossa on kobolttia 331 milligrammaa kilossa. Ja nikkelikin oli puolessa välissä tämmöiseen pilaantuneen maan arvoon. Ja sitten myös nähtiin tämä harvinainen maametalli. Ja näitä harvinaisia maametalleja, niin niitähän on suunniteltu sen kaivoksen tuotteeksi. Että se on kanssa hyvin, hyvin mystinen asia, että miten voi olla kaivoksen tuote. Ja että tiedetään, että sitä on paljon. Ja sitä tulee paljon. Ja tiedetään myös, että totta kai se voi liuata siellä. Niin miksi sen ympäristövaikutuksia ei selvitetty? Että jos se vielä yrittää se kaivosyhtiö, niin todennäköisesti tähän kysymykseen ei tule vieläkään vastausta. Ja mennäänkö eteenpäin? Eli sitten oli kasvinäytteissä, oli hirvittävä tämmöinen alfa-aktiivisuusmäärä. Eli on tämmöinen näkinsalmalli, joka kerää ja sitten nämä sankarit onnistu löytämään tämmöisestä jonkunlaista saastusaltaasta sitten oikein saastuneen yksilön. Ja se on tosiaan, että se olisi joku parisataa kertaa sen normin, että arvioidaan, että onko tämä säteilyjätettä. Se ei ollut kauhean kiva näyte käsitellä, mutta siellä tulee sitten jo toisenlaiset ydinenergialait normit sitten vastaan myös, kun se sitten siinä vertailee. Näistä voisi myös selvittää näitä tytäraineita, että tässä nyt on epäilys, että se saattoi olla, että se oli tai niin kuin, että siitä on yksi mittaus, joka viittasi siihen suuntaan, että se saattoi olla tuohon poloniumin tämän kallella. Ja niin kuin sitten se, että siinä samalla alueella, missä se vesisammal on ollut, niin todennäköisesti se sedimentti on myös ollut hyvin saastunut, että on sen niin kauan muhinnut siellä, jos taas seuraava. Eli tämä paikka on siinä juomasuolohoksetta siinä eteläosassa, niin menee sen tien ali vesisuodattuun kanssa, joku putki tai joku, mutta siinä on suotokenttä, suotoallas. Kaksi osaa, eka siinä on nestettä ja se takana on sitten kuivaa, missä on niitä kasveja. Ja sitten sen jälkeen alkaa se siinä rinteessä suo ja hangaspurolle menee. Niin se on siitä suotokentässä oli näitä näkisammaleita, mistä tämä löytyy. Ja sitten niitä saa seuraavaksi. Niin myös ja sitten myöhempänä alempana hangaspurosta. Eli tämä on se hangaspuron kaveri. Ja sielläkin oli sitten 4,4-kertaisesti tämä säteilijätteen arviointinormi. Normia tästä on nyt tämmöinen jakauma myös, ja siellä näkyy uraanin isotooppeja, niin kuin pitää olla. Ja itse asiassa niin tämä 228 toorium, niin tämä on sitten toisen vuoron radioaktiivisen aineen tytär. Eli tämän luonnon tooriumin, ja sekin on ihan merkittävä pitoisuus, että yleensä tämmöistä ei näe. Ja sitten on tosiaan tätä uranin ajomissarjaa, ja siellä näkyy näitä radiumaineita, ja tuo on ihan kunnioitettava lukema kanssa. Sitten siinä on tosiaan taas tooriumsarjan radium, siellä on samannumeroiset. Beta hajoaa tuohon. Ja sitten kalium on haitaton suola tai sillä tavalla, että sitä ikään kuin luonnossa esiintyy ja ihminen pystyy käsittelemään sitä sillä tavalla, että se määrä on sillä tavalla tasapainossa, että se ei ihmisessä sitten nouse koskaan haitalliselle tasolle niin kuin verrattuna näihin muihin. Eli tässä on tämmöinen esimerkki tämmöisestä mittauksesta, että on katsottu näitä tytäraineita ja sitten myös niin uraanin lisäksi niin toriumsarja radioaktiivista ainetta. Mä pitäisin niin tätä toriumsarjaa tässä myös, että
ja se on myös sellainen, mikä pitäisi selvittää, että pelkkä uraani ei riitä. Pitää olla uraani ja sen tytäraineet ja sitten pitää olla toorium ja sen tytäraineet. Tässä se varsinainen toorium 232 on niin heikosti aktiivinen, että se ei tässä mittaussysteemissä näy, mutta tosiaan kaksi tytärainetta, niin sitten näkyy ja sitten katsotaan seuraava. Ja tähän Hangaspro laskee siis Kitkajokeen siinä käylän hautuumaan kohdalla. Tässä on myös säteilyturvakeskuksen mittaus, jossa on saman suuruusluokan näitä arvoja, mutta heillä ei ole tätä kokonaismittausaktiivisuutta, että se säteilyturvakeskuksen kantoa on vähän semmoinen, että ne katsoo muutaman ja sitten ne ei ole ihan kaikista kiinnostuneita, mitä voisi nähdä. Sitten oli tämä kasvi, että tähän soveltus ehkä myös metallin tuotantoon, että tuonne malmilukematta melkein tai 2,5 grammaa kobolttia, itse asiassa niin kuin kilogrammaa tietysti niin siinä kasvissa kuiva-ainetta kohti. Ja nikkelikin kohtuullisesti ja sitten useita muita raskasmetalleja. Ja sitten tässä on näistä YVAn puutteista, mutta tätä ei nyt ehkä kannata mennä kauhean yksityiskohtaisesti, että tämä on se prosessi, jossa tämä kaivos tosiaan sai sitten turpaansa. Kun täällä paikalliset ihmiset oikeasti tuli kysymään, että mitä nämä asiat tarkoittaa ja selvitti ja sitten sattui se ainoa suomalainen suoraselkäinen kaivosviranomainen, joka sillä hetkellä ymmärsi, että tässä nyt ollaan tekemässä hirveitä vääryyttä. Se sitten kirjas nämä asiat, mistä eri tahot sitten valitti. Ja tosiaan se hyvä hylättiin ja siinä oli 50 sivua selitystä, että mikä kaikki menee pieleen. Kerro vain nämä pointit, ne on ihan merkistä vielä. No joo. Ja siinä on tuo raaha ja kittilän. Joo, eli tosiaan, että kaikkia aineita ei ole käsitelty, sitten on pitoisuuksia, jotka ylittää EU-normit ja sitten pitäisi nämä jätteet käsitellä. EU:lla on hieno kaivannaisjätedirektiivi, joka sitten on Suomessa kaivannaisjäteasetus, jossa sanotaan, että kun on nämä EU-laatunormit pintavedelle, niin siitä jätteestä ei saa liueta sen kaivoksen sulkemisen jälkeen pitkänkään ajan kuluessa. Se ei saa se jäte niin kuin pitkänkään ajan kuluessa pilata vesistöä. Ja se on niin kuin kauhean suuri viisaus sillä tavalla, että jos sallittaisiin se, että jätetään ne kaivannaisjätteet sinne luontoon ja ne niin kuin sitten valuu siellä, niin se on sellainen prosessi, joka ei itsestään pysähdy niin kuin hyvinkään, että tiedetään, että ne niin kuin vuotaa siellä satoja tai jopa tuhansia vuosia. Että Euroopassa on roomalaisten kaivoksia 2-3000 vuotta vanhoja, jotka vuotaa luontoon edelleen. Toisaalta niin kuin Suomessa on myös 50-60-luvun kaivoksia ja sitten hyvin pieniä vanhempia kaivoksia, jotka myös edelleen vuotaa luontoon. Kaikeksi onneksi ne vaan on näitä nykyisiä kaivoksia selvästi pienempiä, että ne on tällaisia rajallisia ongelmia, mutta jotkut niistä on myös niin kuin äärimmäisen inhottavia ja on alueita, joissa on kaivot juomakielossa sen takia, että on Outokummun hylätty kaivos esimerkiksi Ylöjärvellä ja siellä on sitten arsenin kaivossa ja puro on sellainen, että se on oikeasti myrkyllinen. Mutta tämä on sitten, että ne on ne viranomaiset, että kun se on se vahinko tapahtunut ja se on siellä, sitten se joku pitäisi maksaa ja sitten nämä on aika heikkoja nämä viranomaiset sitten katsomaan sitten näiden lakien ja asetusten perään. Ja sitten myös pohjavedelle on tämmöisiä laatunormeja. Ja niin kuin EU sanoi, että pohjavettä ei saa pilata. Ja pohjavesi tässä asetuksessa on kaikki kallio- ja maaperän pohjainen vesi. Ja se on myös suuri viisaus sillä tavalla, että tämä tulee Keski-Euroopasta, siellä oikeasti on pilattu pohjavettä ja sen jälkeen on huomattu, että kun se on kerran pilattu, niin sen puhdistaminen ja takaisin saaminen on käytännössä mahdotonta. Ja sen takia on tällainen viisas päätös, mutta Suomessa niin valitettavasti nämä ELY-keskukset ja viranomaiset, ne katsoivat, että mut kun meillä on tätä pohjavettä niin paljon, niin eihän se haittaa, jos sitä vähän jostain tilaa.
Mutta näiden kaivosten kanssa tosiaan, että jos tehdään se raiskio, joka vuotaa satoja ja tuhansia vuosia, niin kun se on joku pieni alue ensin, niin sitä ei ajatella, että mihin kaikkeen se voi oikeasti johtaa. Ja sitten se myös, että se siinä kohdassa, niin se on hyvin pitkäaikainen ongelma. Ja se on myös se perintö, mikä sitten siitä niin kuin sitten jää tulevaisuuteen. Ja jos tämmöisiä perintöjä kertyy että on pilattua pohjavettä, niin jossain vaiheessa se pää tulee vetävän käteen, vaikka olisikin enemmän vettä ja enemmän maata ja harvaan asuttumaan. Ja sitten on tämä pöly, eli on näitä haitta-aineita, arseeni, raskasmetalli, radioaktiiviset aineet. Kaikki mitä siinä kivessä tulee, niissä kaivosprosesseissa, niin siitä tulee sellaista hyvin hienojakoista pölyä. Ja se pöly reagoi veden kanssa, kun se on tällaista sulfidimetallimalmia. Ja sitten toisaalta niin myös esimerkiksi näissä rikastusprosesseissa tulevat pölyt, niin ne on niin hienoja, että ne on tätä niin sanottua pienhiukkasta. Eli kun puhutaan, että kaupungeissa on pienhiukkasongelma ja kadut pitäisi nopeasti keväällä siivota, että ei ihmiset kuole siihen, että tulee pienhiukkasia, menee keuhkoihin ja ne pääsee syvälle sinne ja aiheuttaa sitten sydän- ja verenkiertoselinsairauksia, nämä kaivosten pölyt on myös pahemman luokan tavaraa sen näiden pienhiukkasten suhteen, mutta sen lisäksi niissä on mukana nämä haitta-aineet ja niillä on myös sitten normeja, että niitä ei saisi olla paljon siinä pienhiukkaspölyssä tai siinä on oikeasti sitten tällaisia työsuojelunormeja, että esimerkiksi nikkelipöly, niin se voi aiheuttaa keuhkosyöpää, kun sitä on tarpeeksi. Tosiaan niin on vaarallisia aineita pölyssä ja sitten on näitä pienhiukkasia ja sitten on vielä erikseen sellaisia hiukkasia, niin kuin esimerkiksi asbesti. Ja asbesti, niin siitä keskusteltiin täällä kanssa, että näissä mineraaleissa, jota siellä on lueteltu näiden geologin papereissa, niin siellä löytyy tämmöisiä sanoja, että oliko se aktinoliitti tai premoliitti, jompaa kumpaa on melkein kaikissa kaivoksissa. Ja ne on asbestimineraaleja. Se, että onko ne oikeasti asbestia, riippuu siitä, että miten kuitumaista se mineraali on. Mutta jostain syystä nämä geologit ja viranomaiset ei koskaan vastaa siihen kysymykseen, että mikäs tämän mineraalin laatu on. Että sitä on syytä epäillä. Talvivaarassa TTK totesi niin kuin yhden kerran, että tremoliitti täyttää asbestin muotovaatimuksen tai jotain. Ja sitten YVAan kirjoitettiin sitten ihmisille tiedoksi, että tämä sisältää tätä tremoliittia tämä valvi, mutta sitten ei kerrottu, että mitä se tarkoittaa. Nämä konsultit, ne on asiakas on siellä oikeassa, ja jos asiakas ei piittaa, niin sitten ei konsultikaan piittaa. Ja tosiaan tämä pöly niin silloin, kun on tämmöinen kaivosprosessi, siinä niin kuin monessa vaiheessa tulee näitä päästöjä, sen lisäksi näitä rikastushiekka-alueelta, niin niitä voi mitata luonnossa, että sammallista yleensä mitataan arseenia ja raskasmetalleja, ja esimerkiksi Kittilästä on hyvä malli, missä näkyy, että miten ne leviää, ja Raahessa taas on mitattu uraania, ja siellä on myös sitten pölystä julkistettu työterveysongelmia, jos katsotaan sitä. Joo, elikkä kun halutaan oikeutta näissä asioissa, niin pintaveden EU-laatunormit on hieno asia. Ja siellä on 4 metallia, valitettavasti vain 4, mutta yleensä on niin, että jotain näistä esiintyy, jos on metalleja. Ja kun ne normit on fiksuja ja tiukkoja, niin ne yleensä ylittyy, jos ollaan sotkemassa.
Eli tämä on tota EU:n lahja Euroopan ympäristölle. Ja ilman näitä niin tämä sotkeminen olisi hyvin helppoa, mutta tosiaan niin nikkelin normi on tuossa ja se on menossa 4 tai 5 silleen taustan kanssa ilmeisesti 5. Ja tässä niin kuin on, että nämä on vuosikeskiarvoja, että mitataan 12 kuukautta, että siellä nyt sitten se saattaa vähän heitellä, mutta täällä on sitten fiksusti laitettu vielä, että kuukausarvo, niin se ei saa olla yli 34. Ja sekin on esimerkiksi niin kuin Talvivaaralle, niin se olisi kova ryhtiliike, jos niiden, tai kun niiden pitää noudattaa tätä. Ja lyijy on tällä hetkellä 7,5 ja sitten se on 1,2 taustan kanssa ilmeisesti 1,3 useimmissa tapauksissa. Ja kadmium on yksi näitä pahimpia raskasmetalleja, kertyvä ja syöpävaarallinen aine. Ja sen normi on 0,1. Ja mun suositus on uranille sama kuin tämä, että se olisi ehkä linjakas ratkaisu. Ja siellä on, tämä on niin kuin tosiaan vuosikeskiarvo ja sitten kuukausi. Kuukausimaksimi on 0,5. Ja sitten sanotaan vielä, että jos sä päästelet jotain, niin siinä päästössä ei saa olla yli 10 mikrogrammaa. Ja tuokin on jossain kaivoksissa ylittänyt. Tätä ei niin kauheasti ole täällä nähnyt, mutta nikkeli on se, mistä ne tulisi jäämään kiinni, jos jotain ylittäisi. Ehkä lyijyä, en tiedä. Ja elohopea, niin se on myös, että se jostain ilmestyy ja sitä ei tarvitse edes oikeasti siinä päästössä olla. Talvivaarassa on nähty todennäköinen elohopeaongelma sillä tavalla, että siellä päästetään sulfaattia. Ja sinne sanoo, että se on suolaa, se on vaaratonta. No se kerrostuu vesistön pohjaan ja sitten siellä tulee hapeton tila. Ja siinä hapettomassa tilassa, sitten se luonnollinen elohopea, jota nyt aina niin kuin on hyvin pieniä määriä kaikissa mineraaleissa, niin se siellä reagoi tämmöiseksi metyylielohopeeksi. Ja se metyylielohopea on tässä luonnon rikastumisprosessissa aivan järkyttävä tehokas aine. Eli se pystyy siitä vedestä rikastumaan miljoonakertaiseksi, kun se ensin menee planktoniin ja sitten kalojen ravintoketjuun. Että kalassa voi olla 1,000,000 kertaa enemmän, ja EU:lla on tosiaan tämmöinen laatunormi ensin vedelle, toi nyt on aika iso luku oikeasti, mutta sitten sanotaan, että kalassa se pitoisuus ei saa nousta enempää. Ja tämä on äärimmäisen tiukka normi. Tosin sitten se ongelma on se, että sitten pitäisi mitata paljon kaloja, ja tämän, jos kerran vuodessa mitataan kalat, niin se, että milloin se havaitaan, että nyt on elohopea nousussa, niin se on pitkällinen prosessi. Ja tämä kalaseuranta, niin se pitäisi tehdä hyvin isolla määrällä kaloja. Jos se vesi on saastunut, niin sitten ne kalat ei ole siellä enää, tai ne ei kasva tai kuole ja muuta, että ui karkuun. Että sen takia tässä on pieniä ongelmia. Tuo ahvenen lukuhan on 20 mikrogrammaa niin matala, että mahtaako Suomessa tällaisen löytyä ahvenen? Niin se idea on se, että tämä on se, mikä se saa lisääntyä. Ja tämä olisi ikään kuin tausta. Ja tämä taustakin on niin pieni, että jos on metsälampi, jos on elohopeeta, niin se voi olla, että se ylittyy. Että sitten tämä on niin kuin 0,2 milligrammaa ja sitten myyntiraja on 0,5. Ja sekin ylittyy jossain metsälammissa. Että Suomessa on saastuneita alueita. Jotain metsäteollisuuden peruja ja sitten on tämmöisiä metsälampia, joista voi olla jotain ojitus ja muuta tämmöistä ongelmia, joista sitten myös on päädytty tähän vastaavaan tilanteeseen tai ehkä avohakkuista tai muista. Mutta Suomen ympäristökeskus on määrittänyt, että jos on puhdas järvi ja puhdas tilanne, Suomen puhdas luonto, niin tausta voi olla tollainen ja sitten teoriassa tai käytännössäkin pitäisi pystyä mittaamaan sitten, että jos se nousee. Sitähän on Suomessa tehty melkein maailmanennätys mitassa, niin soiden ojituksia, metsämaan muokkauksia, tekohautaita, turpeen nostoja. Kyllä. Nehän kaikki aiheuttaa sen, että se kaukalaiskelmaan maahan tullut elohopea, lähtee liikkeelle ja vesistöissä metyy.
Et se on, että jos tota, näyttäisi siltä, että olisi ongelma jonkun tota, tämmöisen suoasian tai muun kanssa, niin periaatteessa niin tota, näitä tai patoasian kanssa, niin näitä voisi myös haastaa tämän EU:n tota, normien kautta. Että periaatteessa elyjen pitäisi myös valvoa näitä soiden ja tota, patojen kanssa, mutta tota, silloin siinä ehkä tulisi vähän isompi homma heille kuin tota, he normaalisti tekevät. Toivohon päivitty sikäli kiinnostaa, että aikanaan sain Kuusamon ympäristötoimen suorittaa määrityksiä ja pyytämistäni hauvista ja myös minusta itsestäni. Että, suomalaiset, jotka ei syö lainkaan kalaa, on orgaanista elohopeaa veden syvänsä 5-30 millimoolia litrassa ja minulla on 105. Tämä on tutkittu. Joo, tämä on hyvin mielenkiintoinen asia. Ja tota, se on myös sellainen argumentti, että jos näitä mittailee ja sitten mittailee sitä orgaanista metyylielohopeata, niin siinä voi saada nämä viranomaiset myös hyvin mielenkiintoiseen tilanteeseen, kun sitten EU sanoo erilaisia asioita. Mutta se on myös se on kallista mitata se orgaaninen. Ei se maksanut kuin 20 haukia kohti. Okei. Kuusamojärven 1,5-2-kiloisessa haulissa oli 0,12-0,18 milligrammaa kiloissa, mutta vähän päälle 7 kiloa se oli 0,78, niin se kokonaiselohopea, mutta sitten... Siis orgaaninen elohopea, joka käytännössä on aina metyyliä. Joo, no täytyy keskustella tästä, talvoinkin. Että ne on myös täällä, mistä näitä mittauksia saa, niin se on ongelma. Ja tosiaan sitten niin tota, tässä YVAssa niin siellä on tämmöisiä prosessiongelmia, eli siellä on vaan ajateltu, että on ikään kuin hulevesiä ja tota, niitä tarvitsisi vähemmän käsitellä, että sitten siellä on, että mahdollisesti niistä sitten sakkautetaan jotain metalleja pois, mutta käytännössä niin tota, tämmöiset louhoksen kuivatusvedet ja sivukivikasojen suotovedet, niin ne voi olla sen kaivoksen pahimpia vesiä. Ja tota, tästä on sellainen pirullinen perinne Suomessa, että nämä vanhat kaivokset on suunniteltu sillä tavalla, että nämä tota, kuivausvedet tai tota, suotovedet niin lasketaan johonkin suolle ja sanotaan, että ne on luonnollista sadevettä, ne on vaan sitä kiven pinnasta menneet, eihän tässä ole mitään, eikä ne ollut prosessissa. Että, mutta tota, se on semmoinen kompa, jonka viranomaisten pitäisi tietää ja tota, tässä siinä YVAssa sitten se viranomainen myös tota, huomasi, että tässä koitettiin vedättää. Ja tota, sitten nämä tota, prosessivesien pitoisuudet, niin tota, ne oli hyvin alakanttiin kuvattu ja ne saa sellaisilla liuotuskokeilla niistä prosessinäytteistä, jos se prosessi on testattu läpi. Mutta sitten pitää myös selvittää se, että miten sitä vettä kierrätetään. Ja tota, silloin niin tota, näille, esimerkiksi melkein kaikilla suomalaisilla kaivoksilla on jonkunlainen sulfaattiongelma sen takia, että sitten siinä rupeaa kertymään aineita siihen prosessiin. Ja tota, tosiaan niin tota, nämä niin kuin oikeat vesitutkimukset pitäisi olla ja Fragonilla ei ollut ja tota, tällaisia arvauksia on hyväksytty niin kuin esimerkiksi Raahelaivakangas ja Talvivaarakin suurelta osilta niin tota, hyvin ohut se prosessi silloin kun ne on luvitettu ja sitten niin tota, sitten upsis narratiivi väärin, mutta niin kuin käytännössä niin, tota, niin kyllä ne on tiennyt mitä ne on tehnyt, mutta tota, sitten on haluttu arvata se luku, joka ei aiheuta ongelmia viranomaisen kanssa, kun sitä kaivosta luvitetaan. Okei, mennään eteenpäin. Ja sitten on vielä tota, tämä nyt on kauhean pientä, mutta tässä niin kuin on tämmöistä tota, tämmöisiä tota, teknisempiä juttuja, että tosiaan tästä tota, rikkipitoinen rikastushiekka ja jätteet, ne on erityisen vaarallisia. Ja sitten jos on tota... Se raanipäivä on hyvä esimerkki, kun se on vähän sama kokonaan kuin tämä juomasuhde.
Joo. Joo. Sä tiedät sitä, joo. Niin kerro vaan siitä. Joo. Joo, elikkä tota, elikkä niin kun, tässä nyt oli jo puhetta, että tota, jos on rikkipitoista sulppiinimineraalia, niin tulee rikkihappoja ja tätä sulppaattia. Mistä on rikki on täällä kunnossa? Joo, joo, että se on, se on niin kun, todennäköinen ja ilmeinen ongelma. Tässä niin kun, että ne suuruusluokat on näillä kultakaivoksilla suurin piirtein samaa luokkaa. Tämä tota, juomasuu on tota, tässä louhintamäärässä ehkä vielä vähän pienemmässä päässä, mutta toisaalta niin kun tämä malmi on sitten taas niin kun, tota, hirvittävästi kovempaa kamaa näiden tota, sivuaineiden suhteen, niin kun monen aineen suhteen. Että, mutta näillä on omat sitten erikoispiirteensä näillä malmeilla, että sitten se, että joku toinen aine voi sitten toisessa olla vielä erityisen kova. Ja sitten on tämä niin sanottu inkoprosessi, eli tota, usein, niin tota, jos siitä kultakaivoksesta halutaan hyvä tuotto, niin sitten käytetään syaniidia rikastuksessa. Ja sitten on tota syaniidin poisto, ja se on tämmöinen tota, hapetusreaktio, ja, tota, ja silleen sinne kaivosyhtiöt sanoo mittailee sitten, jos ne oikein hyvin sen tekijä sanoo, että me saadaan se syaniidi pois, että asia on kunnossa. Mutta käytännössä niin tota, on niin, että tota, siitä sitten syntyy syanaatteja, jotka on myös vesistössä haitallisia, ja niitä syntyy sitten kvantitatiivisesti suhteessa niin paljon suurempia määriä. Että tota, niin kuin kaikki prosessituotteet pitää selvittää. Ja tota, että tässä on tämmöisiä teknisiä kysymyksiä sitten, että miten siinä kaivosprosessissa, niin, tota, niin kuin, mitä todellisuudessa tapahtuu, ja tota, se oli se Dragonin suunnitelma hyvin niin kuin karkea ja simppeli, ja tota, siinä ei niin kuin oikeasti ne tekijät tuntuneet ymmärtävän, että mikä se kaivosprosessi ja miten se toimii. Ja siellä oli myös näitä ehdotettu tällaisia altaita, jossa ei ollut pohjarakenteita, ja ne olisi käytännössä niin kuin yhteydessä sitten pohjavesiin, ja tota, sitä vesitalouttakin oli ajateltu ehkä sillä tavalla, tai se näytti siltä, että siinä niin kuin oikeasti on ajateltu, että osa suotuu luontoon ja ympäristöön ja pohjaveteen. Eli siinä oli hyvin tämmöinen vanhanaikainen ja tota, inhottava tota, perusajatus tässä prosessissa, että mutta onneksi se tosiaan hylättiin, ja tota, toivoa sopii, että eivät yritä enää tota, tai sitten täytyy olla tarkkana siitä seuraavasta viljelyksestä. On vissiin muutama kirjoitus vielä, pitääkö olla kumuloituminen saaste, joka ei kuulkaa. Joo, se kuulostaa ihan hyvältä. Sitten se allassa noista puuttuu äässä, ja sitten kannattaa olla matala rikki se. Joo, tämä on, joo, me näytän. eli tota, nämä on vähän tämmöinen harrastuksekseen, niin tota, mulla on sitten vähän muitakin, tai näitä tulee näitä aktiivisia, mä valitan, että täällä nyt on tota tämmöistä, mutta jos tästä nyt saa selvää tämmöistä. Eli tota, sitten nämä kaivosjätteet, ja tosiaan on tällainen pilaantuneen maanluokitus, ja siellä ne on niin kuin, että montako 10 tai 100 milligrammaa kilossa saa olla, ja nämä on aika isoja määriä. Ja tämä on ikävä asia sen takia, että kun sitä kaivannaisjätteitä tulee sitten miljoonia tonneja tyypillisesti, ja tästäkin tulisi, niin tota, jos niinku oikeasti raskasmetalleja on tuommoisia määriä, niin tota, sit pitää tarkastella myös liukostuvuutta, ja sitten niillä on myös liukosuudelle nämä kaatopaikkanormit. Mutta edelleen se ajatus on sellainen, että tavallinen kaatopaikka, miten paljon sinne päätyy jotain kuparia tai kobolttia, niin tota, ei sitä niin tarvitse. Se ajatus on sellainen, että se liukosuus ja se määrä on sellainen, että tota, se kaikki mikä sinne tulee, niin se sitten jää johonkin tiettyyn maakerrokseen, eikä mene siitä eteenpäin. Mutta sitten onkin yhtäkkiä niin kuin sit kaivannaisjäte kaatopaikka, ja se on sitten sitä raskasmetallia niin kuin läpeensä se miljoonat tonnit. Ja silloin niin tota, nämä oikeasti nämä tavanomaiset kaatopaikkaluokat, niin ne on
inhottavia, mutta tosiaan sitten meillä on tämä kaivannaisjäteasetus, joka sanoo sitten, että sitä ei myöskään saa liueta niin kuin näitä vesipuitedirektiivin rajoja ylittäviä määriä. Ja tämä on tosiaan se pelastava asia. Että jos tätä noudatettaisiin, niin kaivokset olisi siistejä sen jälkeen, kun ne suljettaisiin, mutta sillä niitä kaivoksia olisi hyvin paljon vähemmän kuin mitä näillä nykyisillä systeemeillä, mitä nämä kaivosyhtiöt toimii. Ja käytännössä, niin jos on metallimalmia, sulfidinen metalli, niin kaikista sivukivikasoista tulee enemmän. Ja se on niin kuin sitten, että myös, että ja tietysti jos on jotain malmijätteitä ja pölyä ja muuta, niin ne on ongelmia. Ja jos me ajatellaan sitä juomasuota, niin siellä on myös sellaisia lohkareita, joissa on ikään kuin kuitenkin tuoretta pintaa, että sitä kalliota on rikottu. Ja sitten yksi kysymys on se, että vielä, että jos ne haudataan johonkin, niin onko se sitten, että ne siellä maan allakin vielä liukenee. Että pitäisikö niin kuin oikeasti sitten kerätä ne kaikki pahimmat lohkareet ja murskeet ja valaa ne johonkin betoniin, että päästä siitä, että ne ei liukene pintaveteen suoritus sinne tai pohjaveteen sitten. Ja tosiaan, niin kuin, jos mennään tämän mukaan, ettei tule pitoisuuksia, asia on kiva, mutta on teknisiä ongelmia ja isoja, jotka pitää ratkaista. Tai jos toimitaan väärin, niin silloin pitää sitten niitä vesiä puhdistaa tuhansia tai satoja vuosia. Ja se on ihan selvää, että mikään kaivosyhtiö sen jälkeen, kun se kulta on sieltä louhittu, niin ne ei maksa niin kuin veden puhdistusta miljoona vuodessa seuraavat 1000 vuotta. Tai sellaista kultapitoisuutta ei missään ole, että sellainen kannattaisi. Eli tässä on tämmöinen ristiriita. Ja tosiaan niin kuin nämä tämmöiset sulfiidipitoiset jätteet, niin ne vaan saa joutua sitten veden ja ilman kanssa tekemisiin sillä tavalla, että ne voidaan. Ja tosiaan sitten on tämä pöly. Ja nämä kaivosyhtiöt koettaa sanoa, että pöly laskeutuu siihen, tässä yvassa oli, että 200 metrin päähän niin kuin silleen. Oltiin mallinnettu ja arvattu. Ja niin kuin käytännössä sitten kuitenkin, että merkittävä osa pölystä on pienhiukkaspölyä, jossa on rikastusjaka-alueita, niin se rikastusjaka-alue niin kuin on erittäin suurelta osalta niin kuin sitten sitä pienhiukkaspölyä, kun siitä tuuli käy. Ja niistä on ihan normit, että tiedetään, että montako kiloa hehtaarilta niin kuin sitten sitä irtoa, kun keskimäärin tuuli käy. Ja toisaalta niin kuin ne pienhiukkaset on tällaisia seurantoja. Kittilässä on esimerkiksi, siellä näkyy arseeni ja raskasmetallit ja ne on yli luonnon taustan vielä 10 kilometrin päässä ja siellä on todella moninkertaisia arvoja sitten muutaman kilometrin päässä siinä lähempänä. Tämä oli sellainen mielenkiintoinen keskustelu, että tämä Ramhol-konsultti sanoi, että heidän meritit on, että he ovat tehneet tätä Kittilän seurantaa ja sitten he sanoivat, että eihän se pöly leviä mihinkään. Se myös oli ehkä yksi sellainen asia, joka sitten vaikutti tässä, että se ei ollut ihan hyväksyttävä suoritus. Ja tuosta asbestista ja näistä hiukkasmineraaleista oli puhetta. Ja tosiaan Metsäntutkimuslaitoksella on tämmöisiä sammalkarttoja, joissa näkyy esimerkiksi Talvivaara noin 50 kilometriä. Ja tosiaan niin kun pölylle on työsuojelunormeja ja sitten pitäisi huomioida EU-normit ja sitten myös se pöly, joka laskeutuu sinne luontoon ja esimerkiksi hangelle, niin se menee sitten siellä vesien mukana ja sulamisvesissä ja siitä tulee myös laskeuma. Et mä esimerkiksi Talvivaarassa olen niin kuin arvioinut, että kun niillä on nikkelikiintiö, niin saman verran nikkeliä menee sitten pölynä sinne ympäristöön ja valuu siellä muualla vesistöissä ja sekään ei ole oikein.
sitten tämmöinen rikastushiekka-alue, Raahen laivakangas, ja tota, siellä oli tätä niin sanottua rikastushiekkaa, joka on pölyksi jauhettua kiveä, että se on jotain kymmeniä mikrometriä keskimäärin, kun tota sitä kultaa uutetaan siitä kivestä. Ja tota, siellä oli se kaivos oli kiinni, ja tota, kun niiltä roppui rahat, tuotanto ei tota, sanottiin, että on 2 grammaa kultaa tonnissa, mutta saatiin vain 1, ja tota, sitten jouduttiin yrityssaneeraukseen. Ja tota, tää on tota, lokamarraskuuta, ja tota, on ollut pakkanen, ja se on kuivannut se pinta, ja sitten tuli kova tuuli. Ja tota, tässä näkyy tämmöinen pölymyrsky. Siellä oli sitten tota, tuulimyllyasentajat asentamassa siipiä sinne, ja heillä nyt oli ihan oikeasti sitten työturvallisuusongelma. Mutta tota, kaivoksen johtaja sanoi tota, Ylellä, että tota, tämä ei aiheuta mitään haittaa eikä vaaraa. Että sitten ELY kävi yöllä kokouksessa. Soitellaan huomenna. Hyvä. Joo, katsotaan sitten. Joo. Elikkä tästä oli keskustelua jo, että tämä Rampol viittasi Kittilään ja sanoi, että ei mene 200-300 metriä, mutta tästä heille piti olla tietoisia sitten tässä Kittilästä, että siellä on tarkkailu, jossa oli tota, että 5 kilometrin päässä oli kovia pitoisuuksia, ja jos oikeasti taustaa verrataan, niin tota, ei, se on vielä moninkertainen luonnon taustan suhteen monessa paikassa 10 kilometrin päässä. Ja tosiaan Metlassa, kun katsotaan sitten oikein tarkasti sitä luonnon taustaa, että mitä se niin kuin puhtaassa luonnossa on, niin tota, siellä näkyy Talvivaara ja muita kaivoksia niin tota, 10 kilometrin päähän. Ja sitten seuraava. Ja tota, yksi asia, mikä on erityisen herkkä, on Jäkälä. Se Jäkälä kerää sitten näitä haitta-aineita ja tota, sitten se rikastuu poroihin. Ja te ette kuulleet näistä tota, ydinpommikokeista ja sitten tota, Tšernobylista, että silloin porot saastuu. Ja tämä on sama ilmiö, että ne toimii myös muilla tota, aineilla. Ja tota, sitten on nämä muut tuonnonantimet, jotka voi saastua. Ja tota, sitten on yksi kysymys, että mitä ne hiukkaset ja haitta-aineet tekee metsille, ja siellä on keskustelua myös ollut tota, ainakin Talvivaaran yhteydessä, mutta niin korvauksien saaminen on hyvin vaikeaa, ja tota, se, että tätä oikeasti tutkittaisiin, niin se on haastavaa. Ja tosiaan tuon mainitsinkin, että vesipäästö voi tulla, ja sitten tota, on radioaktiivisia aineita pölyssä. Ja, tota, ja tässä oli tosiaan, että siinä Yvässä vähän sanottiin, että ei se nyt kuin 200-300 metriä, ja se oli Yvässä. Tota, on että se hyvä hylättiin, ja katsotaan sitten seuraava. Ja tässä oli se Kittilä, että kun Rambol oli tota, tästä Kittilästä asiantuntija, niin tota, siellä niin kuin ihan lähellä, että se luonnontausta on alle milligramma, se on jotain milligramman osia, niin siellä oli jo tota, joku vuosi pari kaivoksen aloitettua 10 milligrammaa siinä lähellä, ja se oli sitten 30, oli 2012 kolmessa vuodessa, että kolminkertaistunut. Ja tässä on sitten, että se vähän vaihtelee tuulen suunnasta ja näiden paikkojen korkeuserosta, että miten se kertyy. Mutta tota, paha asia, ja arseeni, syöpävaarallinen ja tota, kertyvä aine. Ja yksi näitä pahimpia. Katsotaan seuraava. Ja tässä on sitten muita raskasmetalleja. Mennään eteenpäin. Eli kromio raskasmetalli. Ja sitten on poronhoito. Eli tosiaan tämä Jäkälä kautta. Ja silloin se on tämä uraani ja tytäraineet. Ja tietysti se toinen radioaktiivinen toorium ja tytäraineet. Ja tota, erityisen pahoja on sisäelimet, joihin se kertyy. Että tämä on vähän sama asia myös kaloilla, että tota, sisäelimiin kertyy, ja tota, lihassa on tyypillisesti pidemmät pitoisuudet. Ja näistä poroista, eli Pohjois-Amerikassa karibuista, niin niistä on kanadalainen tutkimus, ja sitten taitaa olla seuraavaksi. Tässä oli, mennään näihin radioaktiivisuusannoksiin, eli tota, tämä on tota, Säteilyturvakeskuksen tota, dia, joka on täällä Kuusamossakin näytetty. Että tota, tämä syöpäriski
niin siitä säteilystä, jos on pieni annos, niin se on, on tota suhteellisen pieni. Ja tota, sitten sitä halutaan verrata niinku siihen, että tota, kun me kaikki kuollaan, niin tota 20% ihmisistä kuolee sitten syöpään, niin tota, siihen suhteessa niin tota, ne luvut, jos annos on pieni, niin ne on suhteellisen pieniä. Mutta tämä on aika halpamainen vertailu, että se on kuitenkin niin kuin, että tota, ihmisiä varjellaan erilaisilta onnettomuuksilta ja liikenneonnettomuuksilta ja lento-onnettomuuksilta, joissa riskit on pienempiä. Ja se on, että minkälaisen riskin niin kuin sitten tämä kaivosyhtiö saa ottaa naapureiden kustannuksella. Ja tosiaan niin kuin, tämä yksikkö on siivertti, millisiivert. Ja se luonnontaustasäteilys on tämän 1 millisievertin luokkaa. Suomessa ehkä niin kuin keskimäärin se voi olla 3-4 millisievertin välillä. Ja se johtuu lähinnä raadonista, joka sitten on asunnoissa. Ja tätä, tässä on niin kuin esimerkki, että tällä taustasäteilyllä niin 100 000 ihmisestä niin 5-10 sitten saisi tämmöisestä annoksesta syövän. Mutta se on ainekohtaista ja muun siitä enemmän se on. Joo. Eli tämä oli sitten näistä annoksista, niin tota, jos otetaan se edellinen vielä. Tämä. Pari minuuttia. Joo. Elikkä tota, tässä on näitä annoksia niin tota, näistä poroissa, ja tämä on se polonium, että tämä on niinku se, joka pahiten rikastuu, ja tällä näkyy, että maksaja munuaiset ja vähemmän lihaksessa. Ja sitten se seuraavassa oli sitten sit tosiaan, että polonium on suurin, ja tota, tässä on annos, että kun syö paljon lihaa, niin voi saada tuommoisen annoksen aikuinen, ja nämä on tätä millisievert-luokkaa. Ja tota, sitten siellä on lapsi, joka syö niin tota, 10 grammaa lihassa, niin se on suhteessa niin kuin painoon, että sitten tulee enemmän. Et tässä nyt näkyy, että polonium on paha, ja siitä voi saada tämmöisen taustasäteilyn suhteessa annoksen. Ja tällä kanalaisten tutkijoiden mielestä sekin nyt on merkittävä riski, ja siitä sai sitten tämmöisiä syöpäriskejä laskettua. Ja kaloihin tota, nämä aineet rikastuu, ja tämä on tota Paukkajanvaaran uraanikaivos, ja siellä niin kun näkyy tota, tämä polonium ja lyijy ja raadium, ja tota, nämä on korkeita pitoisuuksia, jos on satoja, kymmenetkin on jollain tavalla merkittäviä pitoisuuksia. Sitten on vertailu Kuusamoon, jos muista oikein. Eli tota, siinä oli sienet oli sitten tota, eli siinä oli se uraanikaivos ja tota, seuraava, se Paukkajanvaara, joo. Niin tota, täällä Paukkajanvaarassa, niin tota, siellä on tota, tateissa niin tota, poloniumia 460. Ja tämä olisi tukille ongelma säteilyturvakeskukselle, koska tota, siinä on seuraavaksi sitten Kuusamo. Eli tota, Kuusamossa oli tateissa myös niin tota, korkea polonium. Se on tuolla tota 200, että se nyt on niin kuin lähes uraanikaivoksen, ja se on se Paukkajanvaara kaikkein saastuneimpia paikkoja, mitä on niin kuin Suomessa näistä radioaktiivisuudesta näillä aineilla. Eli käytännössä niin tota, täällä niin tota, tulee iso annos, ja siis kaloista niin täältä löytyy säteilyturvakeskus löysi harjuksen, jossa oli 138 becquereliä tätä poloniumia. Ja siitä niin tota, sitten se laski, että 2 kiloa vuodessa sais niitä syödä, niin sitten olisi vielä merkitystä tällä. Ja säteilyturvakeskuksen mielestä niin tota, kukaan suomalainen ei yksittäistä kaloja syö enempää kuin 2 kiloa vuodessa, niin asia on sillä hoidettu. Ja se voisi säteilyturvakeskuksen ruokalassa pätee Helsingissä, mutta täällä tilanne on ehkä vähän erilainen. Eli tota, niin kun, että jos on satoja becquereliä, niin on merkittäviä määriä. Ja jos on sekä kalassa että sienessä, niin tota, ne pitäisi kaikki laskea sitten yhteen. Ja täällä on erilaisia sieniä sitten vielä. Tämä on sellainen, että se radioaktiivisuus niin kun näissä tota, sienissä ja kaloissa, niin se on oikea ongelma. Oliko tuossa mustikat tuolta? Joo, no sillä tavalla. Ja kuulukat, niin tuolta Paukkajanvaarasta.
siellä oli siis kertynyt niitäkin. Joo, eli tota, Paukkajavaaran uraanikaivoksessa niin tota, puolukka on tota, 5-6 ja siinä tota, Stukin raportissa niin siellä on vastaavia pitoisuuksia niin kuin sitten tota, myös niin tota, tätä Kuusamosta. Ne sanoi, että se nyt on ihan kauhean pieni luku, mitä lukuja tässä, mutta ne löytyy siinä radiologisen perustilaselvityksessä. Mutta se on, että sitten kysymys on, että paljonko syöt mustikoita ja paljonko syöt puolukoita. Että jos tota 100 pekkerelliä on kohtuu paha annos kalassa, niin 5 pekkerelliä sitten marjoissa, niin sitä tarkoittaa, että jos syöt 20 kertaa enemmän sitä marjaa kuin sitä kalaa, niin tota, sitten se annos menee jo sitä yli tai tulee samaan luokkaan. Eli tota, kun niitä lähteitä on monta ja ne kaikki tulee yhteen, niin se on ongelma. Eli tosiaan niin tota, tämä millisievertti, niin tota, se on prosentin osia, tämä kuolemanriski, okei. Okay. Ja tota, kun oikein vanhana, niin lopulta kuolee johonkin ja viidesosa kuolee syöpään, totta. Mutta tämä nyt voi niin kuin sitten iskeä jo aikaisemminkin ja se on kuitenkin niin kuin sille yksilölle, johon se sattuu, niin tota, merkittävä riski. Ja sen lisäksi, kun minä puhun kuolemasta, niin tota, syöpää pystytään hoitamaan ja se sairastuvuus on moninkertainen siihen kuolemaan verrattuna. Ja se on myös oikea haitta sille ihmiselle, jossa ja sitten on tällaisia inhottavia syöpiä, jotka erityisesti tulee sitten säteilystä. Ja tota, että sen voi oikeasti arvioida, että jos on tämmöistä saastumista, niin tota, sit se riski on tota, sitten selkeä. Ja niinku nämä biologiset kertymät ja tota, se, että miten ne oikeasti ihmiseen vaikuttaa, niin ei sitä tutkittu. Että, tota, on tämä yksi agentti Litvinenko ja ehkä Jasse Ranakat, joilla on vähän tutkittu poloniumia. Ja huonosti ilmeisesti kävi ainakin tässä agentin tapauksessa, niin se niin kuin on tota todennettu, että vaikutukset on tota, isoilla annoksilla ikäviä ja sitten ne on niin kuin suhteessa siihen sitten pienemmillä myös. Elikkä tota, niin kuin oikeasti, jos on radioaktiivisia aineita, niin niiden määrät pitää mahdollisimman pieninä ja mitään turhaa riskiä ei kannattaisi ottaa. Ja tota, se on niin kuin, että jos on joku 10 000 riski, niin se okei, voi olla paha juttu. Tai on ja tota, niin kuin sille yksilölle, jos se sattuu, niin se on myös niin kuin merkittävä. Katsotaan sitten vielä tota. Tämä on kiinni. Joo, tässä on nämä asioita. Joo, siinä oli se pölyjuttu, se oli näitä metlankaitoja, että siellä näkyy. Toi rinkula on Talvivaara niin kuin pari vuotta siitä, kun on tota, louhintaa aloitettu 2010. Ja täällä on tota, sitten, oliko se Pyhäsalmi tai joku näitä vanhoja. Pyhäsalmi. Että siinä myös näkyy, että tämä Suomi on paljon siistiintynyt niin kuin 70- ja 80-luvusta, että nämä 5 vuoden välein. Että sitten tota, siinä tulee, Harjavallan sulatot Talvivaara ja tota, Morris Nikkel on kuolossa. Kokonaan kysymys. Mä olisin kysynyt, onko tuo Ylä-Lapi, niin onko tuota Murmanskista johtunut? Joo, siellä on Puolan Nikkelin sulatot siellä Murmanski ja Puolan alueella. Ja tota, ne pystyy mittaamaan sammalista ja sitten niitä mitataan järvistä. Siitä on hyvä tutkimus, että miten raskasmetallit vaikuttaa kaloihin, nikkeliin ja kupariin. Niin se on tehty täällä Norjassa, Suomessa ja Venäjällä. Ja ne on mikrogrammapitoisuuksia ja ne näkyy kalojen sisäelimissä ja tota, tulee epämuodostumia. Ja se on niin kuin yksi sellainen argumentti, että tota, kun keskustellaan siitä, että miten nämä tällaisia, niin mä tykkään tota, tämmöistä, se on mielenkiintoinen tutkimus. Siis toisaalta tuo Itä-Utsiokin on nykyään Suomen pohjoispaikka tässä. Niin se on että, mutta nämä sulatot, että se on kupari ja nikkeli. Että sitten siinä metlan sivulla, niin siellä on näitä muita pahoja aineita ja ne on niin kuin, että tämä on aika spesifistä, että sitten toisilla pahoilla aineilla, niin tota, se